mä en nyt tässä näy kai. Joku korokkeen tuolta mä laitan Browselle. Mä voin kakka. Noin. Nyt minä kai näyn tässä, en tiedä. Voitteko kaikki kommentoida, olitteko te siellä tässä joulukuussa vai olikohan viime kuussa siellä Robinin keikalla? Mä en muista missä kuussa se oli. Mä sain siellä tämmösen paijan. Okei. Tämmösen. Joo. Kumminkin. Mä olin ihan eturivissä oikeesti. Mä jonotin varmaan 2 yötä. Tai yön. En mä muista. Tässä yön. Ja sit mulla olisi yhtä muutakin asiaa. Ja se asia on, että mulle tulee semmonen piirtokisa, että sit siihen tulee semmonen palkinto, jos piirrän sille yhden kuvan, ja se on yllätys. Se on mun lemppari niinku eläin ja niin. Se olisi ihan kiva. Ja sit mä olisin tilaaja. Ei oo pakko, ei tarvitse tilata. Joo, koska mulla on 2 tilaajaa. Sitten mä haluaisin vaihtaa jotain, esimerkiksi yhden mäyrän. Ootakaa hetki, mulla on vesätä. Kävin myös samalla kaupassa. Ja ostin muffin. Odotan taas, pitää käydä vessassa. Koska kävin kaupassa. Älkää sit ihmetelkää. Siis kuulitte huutoa tuolta. Sillä mun pikkusisko ei anna pestä hampaita, joten siitä voi kuulua huutoa. Älkää sit ihmetelkää. Joo. Nam. Eli sit mulla olisi tuossa vaihossa semmonen ihana möykkä. Mut siitä pitää myös tulla hyväkuntoinen, sillä se on tosi hyväkuntoinen. Tosi pikkusen vaan kulunut sitä kuorosta ja sit siinä takana on 3 ruskeata pilkkua. Niinku tosta se on vähän kulunut. Sitten täällä on vaan 3 ruskeata pilkkua. Se on tämmönen. Liian läheltä, mutta ihan sama. Oikeesti. Mä otan nyt nää herkut ja ton yhden karvan pois tosta. Mun hiukset. Hei vaimo, mitä sä täällä teet? Sun pitää olla semmosen iltapalaa. Nyt on aamu. Aamupalaa. Anteeksi nyt. Tulet koko YouTubelle. Tän on niille, ketkä katsoo. Oi vittu. Älä käytä rumia sanoja. Anteeksi, koska meillä on lapsia. Se on vähän outoa, sillä on koira. Ja niinku koira on meidän lapsemme. Se on todella outo. Hän tuleekin tuolta. Äiti! Mitä kuulta? YouTube! Toi on sit sen hänen Lauran pikkusiskon Petsoppi, että hän leikkii täällä.
vaan. Ja se. Niin. Tuolla hän huutaa, koska ei jäädä pestä hampaita. Kannattaa sitten ihmetellä. Se ouch. Semmonen ouchis. Joo. Eli ei kannata, niinku, jos on 2 kuukautta vanha, sillä mä oon niin ei kärsi. Mä en oo kärsivällinen, joten mä oon niinku vaihtanut mun MSP-kavereille, eli Movistar Planet-kavereille. Hei kulta, lähtkö nyt siitä? Okei. Niin. En osaa olla oikeesti kärsivällinen. Niinku. Äiti, tuota iltapussuu. Odota hetki. Okko. Odottakaa hetki. No niin, kulta. Hyvää yötä. Noin. Tunnen, että joku on takanani. Mutta kuka? Kommatkaa tuonne alas. Jooko. Se lähti. Mitäs muuta? Hei, nyt tuli vihdoin viimein varmaan näistä pisin video. Hei! Mun kännykässä on ropparin videot, mutta mulla on nyt huono kännykkä oikeesti. Mulla on Samsungin semmonen tosi pieni. Ja sit se on vielä nyt rikki, niin mun pitää kuvata tabletilla. Se on ollut jo siellä 2-3 kuukautta siellä korjaamalla. Mä pelkään, että se niinku menee kokonaan rikki ja sit mulla ei oo puhelinta oikeesti. Huomenna saatte käkkikouluun ja voi katsoa elokuvaa. Se on kivaa. Se on joku Harry Potteri. Oon kattonut, mut se on niinku joku toinen jakso. Niinku niin. Joo. Äiti, Jano! Jano! Käy vettä. Saanko ton vesimuffinin? Mä syöt sen ja sen jälkeen menet heti sänkyysi. Selvä. Sen pikkusisko lähti ja hän unohti tuon ketchupin. Menen nyt oman sänkyyn. Hyvä. Ouch. Joo, mutta tämä tässä olikin. Hei hei.